Tärkeä yhdistykselle on myös sukupuolten välinen tasa-arvo. Se ei ole vain perusihmisoikeus, se on välttämätöntä rauhanomaisen ja kestävän yhteiskunnan kehittymiselle. Eikö taistelu naisten oikeuksien puolesta olekin osa matkaa tasa-arvon saavuttamiseksi? ACEDEL on lähettänyt ideoita ja ehdotuksia Euroopan neuvostolle ja Euroopan parlamentille naisten väkivallan vähentämiseksi. Yksi näistä ehdotuksista koskee taloudellista väkivaltaa, jossa naista pidetään valta-aseman alapuolella rajoittaen hänen mahdollisuuttaan omiin rahoihinsa. Muistetaan tasa-arvon tärkeys. Rejoignez-nous. No,